Joo, oli mehtäkärry huollossa kylässä päällä käytiin, tai siihen tuo kääntyvä aisan nivel oli kulunut, niin se tuota niin korjautettiin, että se nyt on timmi, kun se oli tuo kärry etupää, niin varmaan 10-15 senttiä alempana kuin muu kärry, niin se aina se kohta ensimmäisenä osuu kantoihin ja tämmösiin, niin se oli vähän probleemallinen, mutta nyt taas toimii. Joo, oli vähän, mitähän tää 2 viikkoa seissyt tää traktori, niin vaikka ihan uusi akkuja näin, niin auhia huonosti meinas lähteä. Ja siinä, että lähti käyntiin, mutta lähtipä kuitenkin. Vielä Petskuksen lahjoitusradiokin toimii. Ja Blaupunkti metänee mehtänsä. Joo, pitäis tuohon kattoluukkoon laittaa uusi tuo sylinteri. Ja me käyttää oikeastaan koko kattoa irti ja laittaa sinne saranoitten taakse tukirauta ja fiksata sitä vähän enemmän. Se tuo katto vähän vieläkin vuotaa tässä. Mutta ihana tuo Aatra, kun se on keksinyt tuota lasikuitua katosahaa käyttäen. Se on niin mukavaa ja mielekästä työstä, kun on kaikki paikat täynnä sitten niitä ihania piikkejä. Joo, meillä on mehtäkonekin täällä. Täällä tuota niin harvennustyötä vähän tekemässä. Saas nähdä, että mihin pisähän meillä on tilaa, että tämä laittaisi sille kaavasti. Kukahan täältä nyt talssii vastaan. Jaa, nämä tukkikärrän mies. Tukkikärrymies, mikä mies se semmonen on? Tukkirekkamies ennemminkin. Joo. Oho. Sitten mä vaikka peruuttais tuohon parkkiin. Nyt ottaa jarrut hyvin kiinni. Vaikka ei niillä kyllä mitään oo tehty. Varmaan lähtee taaksepäin, jos laittaa pakin päälle. Joo, se on siinä oikein hyviä poissa edestä. 2727 tuntia vielä on sisäajohon matkaa, että näitä sitten kun rupeaa sisäajon jälkeen toimiin kunnolla. Pitäis jos jaksaa nämä rappusekki hitsata ennen kuin ne repiää kokonaan. Mutta joo, elikäs tuonne. Mitähän sinne on tehty? Onko sinne porattu ja lyöty pussula? Pussula väliin ja nämä tommonen palanen juttu käyttää irti siitä. Oho, nyt on Aisa linjassa mun kärryn kanssa. Vähän tän kärry on muuten ihan jees, mutta nämä renkahat on vähän tuota niin, se ei näissä muuta vikaa, mutta ei se on helposti lähtee vanteheltä tuo kumi. Tai ei se irti vanteheltä lähde, mutta jos esimerkiksi ajaa joku kannon viereen, se painaa tuo vanteheen sisälle ja tulee ilmat pihalle.
pihalleen, tää vähän pitää olla tarkkana, miten tämän kanssa ajaa. Varsinkin jos tuota aisaa kääntää silloin, kun tämä on jossakin epätasaisella alustalla, niin se silloin saattaa temput tehdä. Että kyllä se sitten, kun ajoaikana sitä pystyy käännellä samaa vaikka minkälaisessa kivikossa. Tämäkin näkyy olevan vielä kiinni, mä nuo pultit kiristi. Ne oli mut ihana kiristämään, saa mun kauhealla pulttipyssyllä ne vei momenttiin. Joo. Tämä näyttää siltä, että tämä saa ihan nostolaitteisiin kiinni tämä kuorma, jos mielis tekisi sillä lailla tehdä. Joo, tuon kyllä tuo hydraulipöytä vähän vehkeestä, että nykykärryissähän se pöytä itse on jossain täällä ja sitten siinä on vaan sähköventtiili. Siinä mielessä paljon parempi, mutta sitten siinä taas se on vähän enemmän rikkoutuvia osia ja se vähän näkyvyyttä huonontaa, kun se on tuossa. Mutta kuitenkin parempi, miten muuten se tuota niin. Tai kun keskimäärin hyödykkäämpi, mitä tuo vai miten se nyt sanois silleen fiksusti. Nyt ois nostoviikin tullut, eikö taittovihan tämä oli, eikä nostovi. Meillä en oli tuossa nostovia, se ei oikein toiminut, me laitetaan siihen taittovet, että ne paljon varmemmin, helpommin saa tuota ei laitettu ja paljon varmempi toimiset, mitä nostovia. Ei myöskään vie tuota niin kattokorkeutta tuota. Tuossa nyt kyllä se ei ole ongelma tuossa kohdassa, mutta monessa paikassa niin esimerkiksi tuonne ei enää saa mahtuu muuta kuin nuffiin sisälle, kun siinä on nostovia, eikä sitä ikinä käytetä sitä nostovia siinä. No, erittäin hyödyllinen hankinta oli sekin. Siinä on se talvella ihan mukava laittaa kiinni, se vähän paremmin eristää, mutta eipä nyt sinällään. Joo, tuli paljon osteltua kaupasta erinäisiä hyödykkeitä, muun muassa musta ihan perusmoottorisilikoonia, jolla mä pistän nuffi öljypohjan kiinni, niin sen saa vielä joskus irtikki se tasotiiviste liimamassa mössö, mitä mä sinne paikalle laitoin, niin se voi sen verran hyvin ottaa kiinni, että sitä ei saa tuota niin ihan helposti sitä öljypohjaa irti sitten, jos joskus tarvitsee. No, se nyt jonkun aikaa menee kuitenkin, että mä se nuffia voi käyntihin kokeilla. Mä en oikeastaan tiedä, että mitähän kivaa mä siinä sen kanssa tekisin. No, mulla olisi niitä sähköjä, mitä siinä laittaa ja tämmöstä. Kun mä ajattelin, että mä siinä ootan nyt sen aikaa, että mä saan siihen se öljysuojattimeen laipan, mikä homma se nyt olikaan, minkä mä oon 100 kertaa jo selittänyt, että teidänkin pitäisi ymmärtää ja sitten siihen tulee öljypohjan roppukin uusi, niin mä vasta sitten laitan siihen syöttöpumpu paikalle ja nämä se. On jo aika helppo homma laittaa se syöttöpumppu paikalle ja melkein menee pitempi aika sitä ilmatessa kuin se kiinnittämisessä. Nyt kun se on 100 kertaa tehnyt, niin se menee aika äkkiä se homma. Mutta juu, ei kai siinä. Pitää tässä ruveta töitäkin tekemään.